ilmasta. Mä en venttihuoneessa. Jaha, tossa oli jätkä. Mulla on joku pislausta. Sillä on Desesin se etäs ja AK. Oho! Mitä? Roope! Nyt sitten! Oot niin bannet vittu. Missä on oma koodaa pinti silloin, kun sitä tarvit? Oho, mitä vittua? Obvious is obvious. Missä se on? Tossa. Menikö se savuihin vaan? Joo. Se vaan juoksi. Streiffaa ja pistää kelloon savuun, vittu hedy. Jep.